jotain nyt kuitenkin. Noin. Elikkä tämmöisellä pelillä ollaan liikkeellä. Ja, siellä on sorsi. Älkää menkö. Tuikaa tänne kameraa kohti. Kyllähän täällä kelpaa pyörii. Hello ystävät. Ja taas mennään. Tänään onkin sitten ensimmäinen kerta kun ajellaan Fatilla tässä Harrietket-kanavalla. Sinänsä mielenkiintoista myöskin. Talven aikana ostin käytettynä uuden satulan. Katsotaan, että tarviiko sitä säädellä tässä matkan varrella ja säätelinpä sitten myöskin ohjaustangon tossa ja jarrut sun muut gripit uusiksi vähän oman mieltymyksen mukaisemmaksi. Niin katsotaan onnistuko nekin säädöt sitten miten. Saattaa olla, että jotain muutoksia joutuu tekemään, mutta sepä ei menoa haittaa. Työkalut löytyy matkasta. Tänään on luvannut 13 astetta peräti ja aurinkoista. Eli varmasti tarkenee polkeen maastossa ja tarkoitus olisi mennä nyt Garminin mukaan suosituimpia reittejä. Aamusta taas aamukahvi juoressa, niin reitin laariin ja mennään Sipoonkorpeen. Sturträski muistaakseni. Sen verran kova toi mun nimi muisti, että niin varsinkin tällaisissa tapauksissa niin korjaan sitten tekstillä, jos on tarvetta. Mut joo, Hakunilan kuntopolun kautta olisi tarkoitus tulla takaisinpäin ja sitten sieltä taas automaatilla on reitti tehty kotiin. Ei nyt mikään hirveän pitkä lenkki. Kuitenkin kyseessä kevään ensimmäinen ja lähinnä näitä säätöjä hakee kohilleen. Mutta ajattelinpa tässä nyt sitten samalla kuvailla ja katsotaan jos tulee jotain jakson tynkää. Eipä mitään. Jatketaan lisää polun päältä.
Vasemmalla näkyy Högberget. Sieltä tuli talvella kävelty kalkinpolttajan polulla. On se jylhän näköinen täältä alhaalta päinkin katteltu. Otetaan löysä pois heti alkuun. Tosiaankin tuli vähän sillä ajatuksella aamusta tehtyä toi reitti myöskin, että ainakin mitä tuolla luonnossa nyt käynyt, niin aika lailla on taas tostakin kuvaa. Joo. Elikkä olin sanomassa, että aika lailla on vielä maastossa märkää ja mutaa, niin en nyt viittis kuitenkaan ihan tässä vaiheessa kevättä jo lähteä sinne kaatuilemaan ja rikkoa paikkoja. Koitetaan katsoa, jos löytyisi vähän kuivempaa reittiä. Ja uteliaisuutta niin jätin kyllä ton reitin teon myöskin hyvinkin pitkälti Garminin varaa, että annoin käyttää niitä suosituimpia reittejä. Jos vaikka sillä saataisiin sitten jotain uutta itsellekin ja sitten ehkä jotain muitakin seikkailuja. Ainakin viime jaksoon kun kuvasin se yhden Garminin ehdottama reitin, niin ei kyllä päivän päätteeksi kiinnostanut sitä hiekkamäkeä alkaa tunkkaile sähköavusteista ylös. Olen kyllä sitä mieltä, että tuli valittua itse jo oikea reitti. Siinä on nätti sisu. Kyllä. Ehkä mennään tänne Tasakallion tielle. Ja sieltä sitten Sturträskiin. Tässä nyt oikein meni. Ja tähän aikaan päivästä kielisen verran solmussa. Ei välttämättä ihan taiva. Tuohan täällä autoja.
Tasakallio. Joo. Ja me ollaan menossa tänne. Sturträsk. Niin siinä luki. Ihan oikein muistin siis. Täällä on heti parkkiksen vieressä ulkohuussi. Ja kuten näkyy, niin tasainen on paana. Ainakin alkuun. Ja kuivalta tää nyt näyttää. Siirtolohkarella taas koko. Noin. Elikkä tämmöisellä pelillä ollaan liikkeellä. Trek Varley Itonen ja siinä on nyt tollaista tarakkaa kiinni takana. Pullotelinettä tuolla alapuolella ja sitten etutarakka onkin sit kestää painoa, se on läpi akselin kanssa ja on sitten aika lujaa teko alumiinia ja tämmöisellä olisi nyt sitten tarkoitus noita kesäretkiä tehdä maaston puolella. Ja siellä on toi sama runkolaukku. Kiinni, niin siellä on noi kameratarvikkeet. Ja tommonen on toi tankoteline kameralle ja Garmin 540. On ollut itsellä omassa käytössä ainakin ihan toimiva ratkaisu. Tällaiseen satullaan päädyin. Noita siirtymiä tällä kuitenkin tarkoitus matkata ja myöskin. Ja niin ihan tuolla matkaa jo ajatuksella myöskin säärin sitten ton ohjaustangon jarrut sun muut ajoasentoon sopivammaksi. Toki saattaa olla sitten, että maastoon kun lähtee, niin joutuu ottaa pikkasen takaisinpäin. Siitä ne löytyy vielä ennen kesää toivon mukaan noin oikeat sääret. Tämmöisellä. Ja repussa kulkee tänään sitten suurin osa varusteista. Ei mitään. Mä huikkaan vettä ja jatketaan sitten matkaa. Juomatauko pidetty ja eipä tässä pitäisi hirveän pitkää matkaa enää olla tonne Sturträskiin. Siinä on keittokatokset ja
tulipaikat sun muut. Näette sitten vajellaan ohitte. Elikkä tän pääsis kiertää, että tässä menee pitkospuut ympäri. Ei nyt lähdetä pyörän kanssa sinne seikkailemaan. Se on Inva WC. Tuolla löytyy polttopuut. Keittokatos. Kaikki mahdollinen. Kun tässä ei muita on, niin käydään vähän pyörähtämässä ja kuvailemassa. Elikkä tämmönen on Sturträsk. Tuolla menee rantaa pitkin vitkospuut. Siellä on näköjään jo kalastajia. Ja kelihän on ihan mahtava. Tässä on roskikset kanssa. Näyttäisi olevan sekajäte ihan täynnä. Ja siellä on ulkohuussi, polttopuut ja Inva WC. Hyvät on puitteet täälläkin. Koveesti kasvanut mäntykas. Saisiko siitä kuvaa täältä vähän sivun? Mutta jotain nyt kuitenkin. Nättihän tää paikka ainakin omasta mielestä. Tuota satulaa lähti, ja siellä on sarsi. Älkää menkö, uikaa tänne kameraan kohti. Perästi varmaan mun nurmaa naamaa. Minä kun tän kanssa opettelin ajelee maastossa, niin se satulatolpan käyttö niin kesti hetken aikaa oppii ja muistaa.
muutama kerran itteensä keräili tuolta maastosta, niin alkoi tulee mieleen. Ehkä mä talutan. Tänään ei tullut eväitäkään matkaan, kun tuli syötyä lämmin ruoka jo normaalia aikaisemmin kotona ennen lähtöä. Tiesin sitten, että reitti on lyhyt, mutta tapana tuppaa ole, että jään sitten ihmettele kaiken näköistä, niin eipä sitten sen ruoan kanssa on niin hätä. Kyllä nyt ainakin äkkysiltä tuntuu, että olisi jarrukahvat ainakin itselle sopivat asetukset. Ja tässäkin kun purot saa tulla aika alas. Ja ehkä noin kripikki on ihan ok kulmassa. Täytyy nyt vielä katsoa ja tunnustella. Ja äkkisiltään toi satulakin vaikuttaisi ihan omalle persaukselle ja just tolle matkanteolle ja sopivalta. Tosiaan tässä on vasta kun 15 kilometriä. No ei varmaan niinkään 10. Tullut testattuun. Siellä näkyy tuo vastarannan keittokatos ja taukopaikka, missä oltiin hetki sitten. Tuolla noin suurin piirtein. Laitetaan sitten ehkä nuolevia eri tuodessa. Semmoista maisemaa. Täällä on ihan tuulipaikka ja pöydä. Taisi olla ulkohuussitkin. Siellä ainakin näkyy.
Ja siinä on puuvarasto ja ulkohuussit oli tuolla vähän enemmän mettässä, mutta on joka tapauksessa näkyy tuo. No, sitten ollaan suurin piirtein puolessa välissä tätä retkeä. Toista reittiä sitten kotiin. Tois nyt tarkoitus, että mennään sinne Hakunilan kuntopolun kautta kotia kohti. Koitetaan kuvaa vähän paljeittenkin kautta. Nää kerran tuli puettua päälle. Menee kyllä ihan sokkona toi kuva, että kännykkä on repussa. On se kyllä nätti tääkin paikka. Kyllähän täällä kelpaa pyörii. Kaiken maailman keloja. No joo. Taas kamera takas valjaasti. Mahtuuko? Vähän jännää. Mahtuu just. Sitten mennään Porvoon väylän ylitte. Seiskatie.
Alasta kallion reunaa. Joo, kyllä Sturträski reitti oli ihan ajettavassa kunnossa. Mutta autolla tosiaan vaan pääsee sinne toiselle puolelle. Komeita kallia. Tällaista. Ja näin se alkaisi tämän päivän koeajolenkki olla tehtynä. Välillä vähän lyhkäsempää. Mutta tämmöistä retkentekoa tällä kertaa. Tämmöisiä höpinöitä. Kiitos sulle, kun oot katsellut tänne asti. Ja jos jatkossakin kiinnostaa tämmöiset mun näköiset retket seurailla, niin tervetuloa mukaan vaan ja pistä ihmeessä Airi Retket-kanava YouTubesta seurantaa. Eipä tässä sen ihmeempiä kuin ensi kertaa ja morjens!
Roppa terve. Tuttuja näkee. Hehe. Siirrytään toiseen paikkaan. Kuntopolun kautta tullaan takaisin päin ja mentiin väärältä puolella aitaa. Sori, löytyi sua parempi paikka. Toivottavasti nyt pysyt siinä. Mutta katsotaan, että onko vesitiili. Eipä näy hirveästi liikennettä oleva. Toki tähän aikaan ihan normaali ollut töissä. Äsken tuli kuvattu. Siinä on komeen näköinen kivi. Hehehe. Terveisiä Markolle. Pystyssä vielä. Oho.